Ei muuten näe tämän tapaista syksyä kovin usein. Mä yleensä tykkään tehdä kauppa-asiat viikonloppuisinkin just heti aamusta. Joten luonnollisesti mä samalla hoidan mahdolliset pullon tai tölkin palautukset. No, totta kai just silloin, kun kauppa aukeaa 9 aamulla. Niin just mun ohi pyyhältää semmonen mies semmosten isojen tölkkisäkkien kanssa. Niin että mä varmasti joudun odottaa 15 minuuttia, jotta mä pääsen ostoksille. Ja välillä ihmisten tän tyyppinen käytös oikeesti vituttaa mua. Kun ne tietää, että toi on niin kun lähistön ainoa pullokone, niin silti kuitenkin sinne mennään isojen pullokasojen kanssa niin, että muut asiakkaat ei pääse hoitaa asioitaan. Siis niin, että pienen kyläkaupan ainoaan pullokoneeseen kertyy semmonen valtava jono, joka tukkii sisäänkäynninkin. Ja sit mua vituttaa sekin, että kun mä kuljeskelen muutenkin paikasta toisen tän kuntoutuksen takia, niin mua vituttaa se, että ihmiset laittaa ne aikataulunsa niin tiukalle. On aina mukamas niin saatanan kiire, että pitää vaikka töniä toista, jos ei päästä eteenpäin. Ja mä en ylipäätään käsitä tätä, että miksi ihmiset on valmiita tämmöiseen minuuttiaikatauluun, kun ne suunnittelee omaa elämäänsä. Muutenkin tuntuu, että tavikset eli ei-assit, niin ne käyttäytyy just semmoisella tavalla, että ne tekee oman olonsa niin epämukavaksi, että sit niillä on jotenkin varaa syyttää meitä, joilla on väljemmät aikataulut. Ja sit jos mä joskus kuljen junalla tai ratikalla, niin ilmenee semmoistakin, että ihmiset ei oikeesti malta päästää ihmisiä ulos ennen kuin mennään jo sisään. Kyllä nyt mun puolesta semmonenkin saa olla, ettei tunne ketään naapurustosta, mut come on, jotain pientä hienotunteisuutta nyt please. Tässä kuitenkin kaikki työskennellään niska limassa sen eteen, että ruokaa on pöydässä ja katto pään päällä. En mäkään nauti siitä, että mun pitää kulkea jossain saatanan junassa, jossa vauvat itkee ja sitten on näitä, jotka ei käytä kuulokkeita. Aika suuri osa onneksi noissa aamujunissa käyttää, siis arkiaamujunissa, mutta siis joskus muina aikoina voi tulla semmoista, että ei voida huomioida niitä kanssamatkustajia. Ja tää on kenties yksi syy sille, että miksi ihmiset joskus suosii yksityisautoilua, vaikkakin ajokouluttautuminen on käytännössä mun ulottumattomissa. Ja joillekin vanhemmille mun tässä pitää sanoa, että ihan oikeesti, mitä teidän lapset tekee vapaa-ajalla? Vähän aikaa sitten tuolla piha-alueella oli semmonen lapsijoukko, joka ilmeisesti ei ole näistä taloista, siis tästä taloyhtiöstä. Mut siellä vaan ihan pokkana mentiin rikkomaan ja hajottaa semmoista puista keinua. Ne oli kai semmosia 10-12-vuotiaita, mutta niinku, miten ne saa kiksejä semmosesta, että toisen omaisuutta hajotetaan? Mikä se juttu on? Mitä oikeesti on sellaisten lasten päässä, jolla on niinku tarvetta mennä tuhoamaan paikkoja? Come on! Kännääminenkin on hyväksyttävämpää. Aiemmin tuossa samalla pihalla oli yksi maahanmuuttajalapsijoukko, joka siis ihan suoraan vaan niin kuin huus täyttä kurkkua johonkin toiseen parvekkeeseen. Miksi? Onko se jotain kulttuuriin liittyvää, mitä me suomalaiset ei tajuta? Mulle ihan oikeesti tuli semmosia ajatuksia, että painukaa nyt vittuu siitä, että mitä helvetin pelleilyä tää on, kun huuto kuuluu sisälle asti, vaikka ikkunat on kiinni. Eks osalla teistä asukkaista oikeesti ole parempaakaan ajateltavaa? Kuten vaikka läksyjen teko. Tai vaikka se, että mikä teistä tulee isona. Jotta voisitte sitten myöhemmin leipääntyä työssänne ja jankuttaa sitten mulle, kuinka mä mukamas on sossupummi. Vaikka mä jo edellisessä videossa selitin, että mikä tää mun tilanne on. Sitäkään mä välillä meinaa tajuta, että miten ihmiset siinä junassa ehtii lukea sitä älypuhelinta, jos junamatkaan vaikka 15 minuuttia, kuten tällä mun työmatkalla, tai siis kuntoutusmatkoilla mun tapauksessa. Miten ne ehtii ronkkia sitä taskua sille, että ne saa sen ison älypuhelimensa esiin ja sitten tuijottaa sitä? Tai miten jotkut voi tuijottaa älypuhelinta, kun ne liikkuu liikenteessä vaikka suojateille ja tämmöisissä? Eikö sulla ole niinku silloin parempaa ajateltavaa, kuten että tuleeko auto tuolta päin ja niin poispäin. Ei sillä, että mäkin tuijotan läppäriä kotona aika montakin tuntia välillä. Mut kyllä mulla sentään näissä kulkemismatkoissa on tämmösiä älypuhelimettomia hetkiä. Kun siis ihan oikeesti ulkomaillakin on nykyään silleen, että niin kun älypuhelin käyttäjien varten on luotu semmoset tievalot, jotka on täällä
lattian tasolla. Siis ihan semmoset asfaltin tasolla olevat valot niin, että sun ei tarvitse nostaa päätä. Ja tää on kyllä jo vähän semmonen tilanne, mikä pistää miettimään, että hei, onks tässä nyt mitään järkeä, että niinku, jos on selvää, että näiden suuryhtiöiden johtajat eivät anna lastensa käyttää älypuhelimia, niin eikö se vähän vihjaise siitä, että nämä älypuhelimet on... Ne ovat jo liikenneturvallisuusuhkakin. Kun ihmiset on niihin niin vitun addiktoituneita, niin pitäisikö hallituksen sitten tuhlata rahaa tämmöisiin ylimääräisiin liikennevalosysteemeihin? Onks meidän tosiaan halvempaa laittaa ylimääräisiä liikennevaloja kuin opettaa ihmisille kohtuullista älypuhelimen käyttöä? Onks meillä kohta enää sosiaalisia suhteitakaan, kun kaikki on älypuhelinten ääressä? Et kyllä tässä nyt jokin haiskahtaa ja vähän pahasti. Nämä teknojätit kehittää semmosia tekniikoita, joita ne eivät itse viitsi käyttää. Et nykyään tämä meidän markkinatalous siis pyörii sen ympärillä, että ihmiset addiktoituu ja eivät opi mitään peruselämisen taitoja. Ja jos tämä tosiaan on tämmöiseksi mennyt, niin voi pojat. Eli kun nyt yhä enemmässä määrin näyttää siltä, että ihmisten täytyy tyytyä ohjelmointiin. Siis siihen, että ohjelmoidaan pelejä ja sovelluksia ja appeja. Niin tämä vaikuttaa vähän siltä, että samalla kun mä kritisoin älypuhelinten käyttöä, niin mä joutuisin hankkimaan elantoni sillä, että mä teen älypuhelimille ohjelmia. Et samalla kun jotkut puhujat paasaa tästä älypuhelinongelmasta, niin me kuitenkin yhä enemmän eletään sillä. Ihmiset elää sillä, että ihmisillä on teknoaddiktiota. No voisihan samaa sanoa päihdeteollisuudestakin. Mut kun siis älypuhelimissa on se juttu, että nämä apit tarjoaa ihan loputtomia mahdollisuuksia, eikä siis ole silleen, että aina tulee samankaltainen elämys, vaan näissä tietokoneissa ja älypuhelimissa ja siis netissä on ylipäätään se juttu, että löytyy loputtomiin tämmösiä ihan uusia addiktionlähteitä sieltä. Ja näin ollen tää meidän älypuhelin kautta nettiaddiktio, niin se on semmonen, että se ruokkii myös uteliaisuutta. Eli siitä voi tulla ihan hiton vaikea siitä addiktion hallinnasta, jos kuitenkin yhä enenevässä määrin me ollaan työn kautta riippuvaisia näistä välineistä. Mitenköhän meille kävisi, jos olisi vaan semmosia töitä, joista voi suoriutua vaan humalatilassa? Käytännössähän tällä tekniikalla on melkein samanlainen vaikutus, että se vie meidän keskittymiskykyä. Se pidemmän päälle vaikuttaa aivokemioihin asti niin, että me ei enää voida toimia samalla tavalla kuin semmosena aikana, jolloin nämä älypuhelimet eivät olleet mikään juttu. Ja siis jostain mä luin ihan semmoista tutkittuakin tietoa, että kun lapsilla nykyään on näitä älylaitteita, niin se ihan väistämättä haittaa semmoista keskittymiskykyä, mitä lapsilta vaadittaisiin, jotta ne oppis näitä kouluaineita. Ja mä vähän luulen, että tää älypuhelinepidemia, niin tän hedelmät ovat jo nähtävissä. YouTubessa on yksi semmonen uppaaja, jolta on tullut tosi hyviä videoita siitä, kuinka idioottimaisia tekstejä ihmiset twiittaa. No siis enkuksi tietenkin tässä tapauksessa, koska siis jostain syystä mä en oo suomalaisia pahemmin seuraillu. Mulla on vähän käynyt tämmönen hullu juttu, että kun mä oon seurannut näitä enkunkielisiä uppaajia enemmän, niin kun nämä suomenkieliset tubettajat puhuu vähän silleen tosi nopeasti, niin välillä mun on hankala saada niistä selvää. Ja tää liittyy siis sellaiseen ongelmaan kuin artikulaatio. Ihmiset yrittää puhua nopeammin kuin mitä ne oikeasti pystyy. Eli please, tehkää useammalla otolla ja käyttäkää sitä kässäriä. Mut siis anyway. Älypuhelin ongelma on toistaiseksi johtanut siihen, että ihmiset on tyhmempiä. Bon Appetit onkin Bon Apple Tea. Tän tyyppisiä esimerkkejä löytyy ihan komediaksikin asti. Ihmiset luulee tietävänsä enemmän kuin mitä ne tietää. Ja sit ne tekee itsestään naurunalaisia. Ja siihen liittyen tähän loppuun voisi sanoa pari sanaa enkuksi kirjoittamisesta. Kuten mä ehkä jossain aiemmassa videossa saatoin todeta, niin kieli on ajattelutapa. Eli aina kun mä teen tekstiä kommenttiketjuihin, niin mä aina googletan, että miten englanninkieliset sanoo jonkun asian. Mä otan huomioon myös sanojen vivahdeerot ja pyrin joskus lokalisoimaankin. Olkoonkin, että mä en oo globaalissa mittakaavassa mikään julkis. Vai onko mä tosiaan julkis? Nyt mä en muistakaan. Niin mä syystä tai toisesta saan kiksejä siitä, että se mun yksi pitkä kommentti on rakennettu huolella ja kontekstia seuraten. Ja sitten lopuksi oikoluettu.
Aina kannattaa muistaa oikolukea, koska se joka tapauksessa antaa susta älykkäämmän kuvan. Mulle oikeastaan viime kädessä tärkeintä on, että tein mä sitten sovitusta, tai sarjakuvaa, tai kommenttia. Niin mä saan sen suhteen olla perfektionisti. Tää pätee aika lailla kaikkeen muuhun, mutta se onkin sitten toisen videon aiheena. Sillä nyt on mun mielestä sopiva hetki lopettaa tää jakso, että näkemisiin, kuulemisiin ja sovittamisiin.